No niin, tervetuloa uuden videon pariin taas. Mukavaa, että olette mukana täällä. Tähän alkuun mä haluan kiittää kaikki, jotka lahjoitti viime videon aikana. Niitä tuli jonkun verran lahjoituksia ihan mukavasti. Kiva, että tuette näitä projekteja ja muuta. Ja mä haluan nyt antaa kaikille lahjoittajille mahdollisuuden päästä käsiksi bonusmateriaalia sitten meidän Facebookin salaiseen viriyhteisöön. Virio latinaa, se tarkoittaa ihmistä. Ja mulla on nyt semmonen yhteisö Facebookissa, missä on niinku tarkoitettu näille, jotka oikeasti on näistä enemmän kiinnostuneita, jotka on tosissaan näissä jutuissa silleen mukana, niin lahjoittamalla 5 euroa tai enemmän, niin pääsee jäseksi sinne Facebook-yhteisöön, sen saa ikuiseksi ajoiksi, kun lahjoittaa 5 euroa, mutta sit saa kuukauden aina jäsenyyden semmoiselle salaiselle sivustolle, jossa on bonusmateriaalia. Ja kaikenlaisia bonusvideoita, mitä ei löydy mistään muualta. Esimerkiksi sinne tulee nyt se Marssi-juttu sitten, Marssin salaisuudet. Se tulee aluksi sinne vireille, että se on siellä varmaan kuukauden kaksi. Ja sitten ehkä mä laitan se sitten jakoilmaiseksi kanssa kanavalle. Mutta se on sellainen bonusmateri. Mä haluaisin tehdä tästä sen kunnon videoon. Mä näytän, näitä tulee koko ajan ilmaiseksi teille näitä videoita. Mutta tosiaan, jos olette tosissaan mukana ja haluatte lahjoittaa, niin lahjoittaa aika 5 euroa tai enemmän, niin pääsette tosiaan mukaan tuohon meidän salaiseen viriyhteisöön. Ja sitten sinne tulee myös sinne meidän salaiselle virisivuille, niin sinne tulee meidän kunniajäsenet, jotka on enimmäkseen lahjoittanut, niin sitten sinne saa sitten oman linkin ja oman kuvan ja oman nimimerkin tai mitä sinne haluukaan. Niin. Tällään tosiaan kiitos kaikille lahjoittaneille, ja mennään nyt tämän videon pariin sitten. Nyt on tulossa todella mielenkiintoinen aihe, mutta kuten näette tuosta taustaa, niin me ollaan nyt tämmöisessä vähän pimeässä luolassa. Eli mennään tämmöiseen alkuasetelmaan. Vetäkää aluksi vähän syvää happea, syvää henkeä, koska nyt on tulossa paljon asiaa. Ottakaa vaan hyvä asento siihen, hyvä asento. Kuten me tässä nähdään, niin meillä on tässä tämmönen luola. Tämmönen pimeä luolasto. Sä oot ehkä just saapunut tämmöiseen luolaan ja se näyttää aika pimeältä ja siellä näyttää, että siellä on jotain niin kuin sisällä. Näyttää, että siellä on jotain mielenkiintoista ja sä oot tehnyt sen päätöksen, että sä oot valmis tutkia, että mitä sieltä löytyy. Sulla oli ihan tuntematonta, että mitä siellä voi olla. Siellä voi olla mitä tahansa, sä et tiedä sitä vielä. Mut sä oot valmis ottaa sen harppauksen ja sä astut sisälle sinne luolaan ja meet eteenpäin. Ja mitä kaikkea sieltä löytyykään. No niin, se oli semmoinen alkuasetelma. Eli nyt on tosiaan sitten videoloidi kakkosen aika. Lohikäärmeiden salattu historia ja reptiliaanit. Tämä onkin mielenkiintoinen aihe. Nimittäin kun lähdettiin tuosta luolasta liikkeelle, niin näissä tarinoissahan kerrotaan, että lohikäärmeet asuu niissä luolissa. Se on vähän sama niin kuin ihmiset aikoinaan. Nehän silloin kivikautena ja muuta ne asu luolissa. Silloin ei rakennettu omia taloja. Niin ehkä siellä on ollut jonkinlaisia kumppaneita siellä luolissa, ehkä ne on taistellut jostain tilasta. Mennään vähän katsoa, että mitä tämä historia kertoo ja mitä nämä myytit on näistä. Ja onko ne myyttejä, onko ne tosia vai onko mahdollisesti molempia. Mennään vähän katsoa eteenpäin. Eli tällä videolla tosiaan sitten kerrotaan näistä asioista. Tässä on vähän nyt tämä listausta, mitä me tullaan käsittelemään. Mitä tarkoittaa sana myytti? Onko lohikäärmeet osa myyttiä vai osa historiankirjoituksia? Sitten katsotaan vähän, että miten lohikäärmeet on käsitelty eri kulttuureissa, missä eri kulttuureissa niitä on. Lohikäärmeet Suomen historiassa ja kuvia, maalauksia, patsaita lohikäärmeistä, tämmöisiä. Näytetään vähän, miltä näyttää. Sitten käydään vähän läpi aiheita, että voisiko lohikäärme olla todellinen elävä olento. Voisiko se olla sellainen sukupuuttoon kuollut aito eläinlaji? Tosiaan sitten lohikäärmeet eri kulttuureissa. Vanhoja kirjoituksia lohikäärmeistä. Sitten käydään läpi vähän dinosauruksia ja liskoja ja miten ne liittyy mahdollisesti lohikäärmeisiin. Sitten käydään läpi vähän lohikäärmeiden muotoja, minkälaisia on itämaisissa ja länsimaisissa kulttuureissa. Ja sitten lohikäärme nykykulttuurissa, miten ne ilmenee niin kuin nykyajan niin kuin peleissä ja kirjallisuudessa ja niin edespäin, sarjoissa ja muissa. Sitten vähän syvennetyä diipimmälle levelille, nimittäin
käydään läpi vähän liskomaisia avaruusolentoja, drakoja ja reptiliaaneja ja tämmöisiä. Eli mennään vähän diipemmälle levelelle siinä vaiheessa. Ja sitten loppuu vielä teoria lohikäärmeiden ja dinosaurusten evoluutiosta. Että onko ne mahdollisesti käynyt läpi jonkun evoluution ja liittyykö nämä reptiliaanit ja muut sitten niihin, nämä drakot, nämä avaruusolennot. Että olisiko niillä mahdollisesti jotain linkkiä olemassa. Onko niillä joku linkki? Ja sitten tähän väliin vielä mä haluan näyttää teille tämmöisen kuvan. Tuossa keskellä näkyy tosiaan tuommoinen lohikäärme, mikä makaa tuossa tuommoisen laavan päällä niin kuin luolassa. Ja sitten tuossa on kuota, missä lukee, että jokaisessa pimeydessä asuu ainakin yksi lohikäärme. Ja tämä itse asiassa on siitä, kun mulla on sellainen kuvanteko prosessi. Mä käytän Nokia 1020 puhelinta, siinä on hyvä kamera, mutta se on muuten se käyttöjärjestelmä ihan huono, mutta ei siitä sen enempää. Mutta siihen löytyy sellainen ohjelma kuin Glumlokue, mikä on tarkoitettu niin kuin kuvamuokkaukseen. Siihen voi lisätä filtreitä ja säätää kontrastia ja tällaista. Mä käytän sitä ohjelmaa, mä teen tämmöisiä taidekuvia ja mä aloitan siitä, että mä otan jostain kuvaa vaikka miehun tölkistä ja mä lähden muokkaamaan sitä. Mä en lisää siihen mitään, mä en piirrä siihen mitään, vaan mä peilaan sen, mä otan sieltä esiin kontrastia, mä pikselöin sen, puhdistan tuhon erilaisilla prosesseilla, saa sieltä läpi asioita sitten. Siitä tulee kaikki semmoista abstraktia, jännä juttu. Mutta joskus sieltä tulee todella mielenkiintoisia juttuja. Te näette tästä lohikäärmeen, niin itse asiassa mä otin tuolla Nokia 1020 otin ilman salamaa pimeästä huoneesta seinästä kuvan. Ja siinä kuvassa ei näkynyt mitään muuta kuin mustaa, pelkkää mustaa. Mutta sitten kun me lähdetään säätämään sitä kontrastia, valoisuutta ja muuta, niin sitten sieltä rupeaa tulemaan jopa pikseleitä. Sitten tulee semmoista pikselimössöä. Sitten sitä voidaan lähteä korostamaan eri tekniikoilla. HDR muuta tämmöistä näin, niin peilattiin vähän sitä ja tälleen, ja eri filtreitä siihen päälle. Mutta se ei tosiaan piirretty mitään eikä tälleen, mutta sitä vähän ehkä venytettiin ja tälleen. Niin lopputuloksena sitten tuli tämmöinen lohikäärme, mikä makaa tuossa laavan päällä. Siinä näkyy selvästi se kuono, silmät kaikki. Ja sitten jos katsoo vähän niin kuin siihen niin kuin sen otsan päälle tai tuohon pään päällä, niin siinä näkyy toinen semmoinen pienempi lohikäärme, mikä on siinä päällä. Että se on niin kuin äitilohikäärme, minkä pään päällä on sitten toinen lohikäärme. Että jännä, että tuollaisella kuvaprosessilla pystyy saada samaan aikaiseksi tuollaisen, niin sen takia toi kuote on se, mikä muu tuli tosta mieleen, että mä annoin tää nimen, niin kuin lisäsin tää Instagramiin, sieltä mun Instagramista löytyy instagram.com/vespafin. Vespa on tuplaveellä sitten, eli skootteri, vähän kuin se skootteri, mutta tuplaveellä. Vespafin, niin sieltä löytyy tosiaan tää kuva, ja mä sit laitoin siihen tekstin, että jokaisessa pimeydessä asuu ainakin yksi lohikäärme, koska tää oli täysin pimeästä pikselimössöstä, pelkästä seinästä, ja sit tuli lopputulos, oli tämä. Niin tää on omistettu sille. Ja mulla on itse asiassa lohikäärmeet jonkun verran tullut noissa mun taiteissa esille samalla prosessilla. Mä laitan itse asiassa yhden kuvan, mitä ei löydy edes Instagramista mistään, niin se menee sinne Virjen bonusyhteisöön. Se on sun offering, lohikäärme antaa mulle niinku lahjan siinä kuvassa. Ja se on mielenkiintoinen, koska sekin on samalla tekniikalla tehty ja se vaan ilmeni silleen. Se oli tähän alkuun. Nyt lähdetään sitten tosiaan sukeltaa vähän syvemmälle. Nimittäin, okei, lohikäärmeet, myytti vai historiaa? Lohikäärmeet eri kulttuureiden kirjoituksissa. Lohikäärmeestä on tosiaan kirjoitettu kauan meidän historiassa. Ainakin moni tuhansia vuosia, niin niistä löytyy paljon kirjoja ja erilaisissa niin kuin jopa biologian kirjoissa on kerrottu lohikäärmeistä ja monia tarinoita löytyy ja historian kirjoituksia ja muuta. Jotka sitten myöhemmin on muutettu se, että okei, ehkä ne on jotain myyttäjä. Itse asiassa nykyään meillä on sana semmoinen kuin näille entisajan liskoille, niin niillähän käytetään sanaa dinosaurus, mutta sitä ennen se sana oli lohikäärme ja sitten se muutettiin, okei, se oli suomen kielihän ei ole kauhean vanha vielä, että se on käännetty lohikäärmeeksi, mutta se oli se dragon. Sehän kielihistoriahan menee pitkälle, jos puhutaan sumeria ja muista kielistä, niin kyllä näistä löytyy paljon sit juttua, mutta tosiaan lohikäärmen nimitys on paljon vanhempaa perua kuin toi nykyaikainen nimitys dinosaurus. Dinosaurus-nimitys keksittiin vasta 1840-luvulla, mutta kansojen perimetiedossa on mainittu lohikäärmeistä jo kauan sitä ennen.
The World Book Encyclopedia kertoo, että lekodojen lohikäärmeet ovat ihme kyllä kuin todellisia eläimiä, jotka ovat eläneet menneisyydessä. Ne muistutti paljon suuria matelioita, eli dinosauruksia, jotka hallitsi maata paljon ennen kuin ihmisten oletettu edes ilmantuneet. Ja jokainen kansa tunsi ne historiassa, mytologiassaan. Eli lohikäärmeethan on paljon vanhempi rotu. Ne on elänyt paljon kauemmin, niin olisiko mahdollista, että niiden evoluutio olisi jotenkin kehittynyt. Näistä myös tuossa lopussa läpi. Kannattaa katsoa video loppuun asti, koska täällä on todella paljon kaikkea mielenkiintoista. Lohikäärmeistä on kuvia muun muassa Sotakilvissä, Sutton Hoo, mitä tuolla lausutaankaan, ja kirkkojen seinäornamenteissa, SS Marian Harlund, Englanti. Muinaisen Babylonian kaupungin Istarin portissa on kuvattu härkien leijonen lisäksi myös lohikäärmeitä. Sitten varhaisissa mesopotamialaisissa sylinteriesineissä esiintyy myös kaulaleviä lohikäärmeitä, jolloin lähes yhtä pitkät hännät kuin kaulat. Myytti on niin sanottu jumalaistaru, jossa on jumalia tai yliluonnollisia olentoja. Kaikkeiden syntyy tai muuta vastaavaa aihetta käsittelevä kertomus. Eli tämä on yleensä myytti. Ja kun historia menee pitkään eteenpäin ja meillä ei ole näistä kuvia ja muuta hirveästi infoa ja näitä on niin paljon niin kuin se tieto vähän niin kuin fragmentoituu, niin ehkä jostain oikeastakin tarinoista saattaa tulla myyttejä. Tai ehkä myytteihin on otettu, ehkä tarinoihin on otettu niin kuin inspiraatio jostain aidosta jutusta. Myös suuresti ihaltuja tarunomaisia henkilöitä kutsutaan joskus myyteiksi tai myytiksi. Myytti kuuluu yleensä kiinteästi johonkin laajempaan mytologian tai jumalastarustoon, kuten esimerkiksi Kreikan nämä kaikki Zeukset ja muut. Lohikäärmeitä on kuvattu tarinoissa ja myyteissä, mutta myös tieteellisissä ja historiallisissa kirjoituksissa, mikä on se mielenkiintoinen, että on erilaisia kirjoja, missä on kuvattu kasvistoja ja leijonaa ja muuta, ja sitten siellä on kuitenkin lohikäärme myös mukana. Tässä on lisää kirjoituksia ja mainintoja lohikäärmeistä kautta historia. Sana lohikäärme on mainittu Raamatussa, siinä King Jamesin versiossa 34 kertaa, käsittääkseni tämä King Jamesin versio on se alkuperäinen, mikä ei ole niin kuin muutettu, koska niitähän on muutettu niistä eri versioista kuitenkin. Ja Raamattuhan toi King Jamesin versio on kerätty 10 eri kirjasta vuosilta 2000 ennen Kristusta, eli yli 4000 vuotta sitten. Ja sitten myös 90 vuotta jälkeen Kristuksen, eli se on niin kuin kerätty niistä sitten. Ja sitten on tullut sitten se Raamatun versio. Lohikäärme, eli hebreassa sana tannin, mainitaan useaan otteeseen vanhassa testamentissa. Eli Raamattuhan on niin kuin kokoelma kertomuksia erilaisista jutuista. Siinä kerrotaan Jeesuksesta, mikä oli sinne historiallinen hahmo silloin, vähän niin kuin nykyään Elvis. Ja tälleen, ja sitten oli niitä muita henkilöitä, mitä siinä oli niiden elämästä ja kertoo ja muuta. Itse en ole mikään Raamattu-fani, mutta se on kuitenkin historiallinen kirjoitus ja siellä on paljon kaikkea tällaista jännää. Lohikäärmeistä kerrotaan kiinalaisissa, eurooppalaisissa, lähitäisissä, muun muassa latinalaisen Amerikan kirjoituksissa. Se on niin kuin, niistä on kirjoitettu todella kauan myös siihen aikaan, kun nämä erilaiset kulttuurit on ollut eristyksissä toisistaan, niillä ei ole, niin kuin ei ole pystytty matkailemaan niin paljon ja muuta. Niin silti niissä on samoja aikoihin on kertomuksia näistä lohikäärmeistä. Vaikka ne ei ole niin kuin, eli se ei ole semmoinen, että mä kerron sun tarinan, sä kerrot sen eteenpäin, vaan ne on eri niin kuin maanosissa on ollut kirjoituksia lohikäärmeistä, joka kertoo siitä, että niin kuin, tämä on tämmöinen isompi ilmiö. Muun muassa Marco Polon kertomuksissa kerrotaan, miten kuninkaalliset pitivät lohikäärmeitä seremonioita varten. Et niillä oli niitä lohikäärmeitä, niitä pidettiin seremonioita varten, tai lohikäärmeiden päitä, tai oliko ne sitten elossa tai jotain, en tiedä, mutta lohikäärmeet mainitaan myös kreikkalaisen historioitsijan Herodotuksen ja juutalaisen historioitsijan Josephuksen muistiinpanoissa ja kirjoituksissa. Eli tässä on pari historioitsijaa, mitkä kertoo niiden kirjoituksissa näistä. Niissä on mainittu muun muassa lentävät liskot muinaisessa Egyptissä ja Arabiassa. Monissa kulttuureissa on ollut suuri kunnia päästä tappamaan lohikäärmeen, että se on ollut tämmöistä niinku, yleensä näissä länsimaisissa kulttuureissa niin on niinku sit, on ritaalit ja muut on sitten tappanut näitä lohikäärmeitä. Monissa historian kirjoituksissa kerrotaan, miten sotilat tappoi näitä olentoja saadakseen suurta kunniaa yhteisön keskuudessa. Tässä on Gilgamesh, Fafnir, Beowulf ja muut kuuluisat legendat, mukaan lukien Egyptin mytologia,
Kreikka ja Rooma. Näissä kuvaltiin tarkasti lohikäärmeitä ja muita dinosauruksen kaltaisia olentoja. Lohikäärmeestä on kirjoitettu tarinoissa ja historiankirjoituksissa muun muassa Suomen. Jutuissa on kirjoitettu Kreikka, Kiina, Japani, Englanti, Persia, Liettua, Intia, Indonesia, Korea, Ranska, Saksa, Hollanti, Turkki, Portugali, Meksiko ja sitten Keski-Amerikan maat, mutta ehkä yleisimmät on näissä Kiinassa ja Japanissa, missä sit taas niitä kunnioitetaan enemmän, että lohikäärmeet on enemmän sinne onnen symboliin edespäin. Tosiaan jossain suomalaisissa kertomuksissa on myös vähän kerrottu näistä semmoisissa tarinoissa, että Suomihan on niin nuori maa, että näin aikoina luultavasti lohikäärmeet ei enää ollut elossa, mutta ne myytit ja tarinat ne on edelleenkin kulkenut eteenpäin. Suomen kulttuurissa lohikäärme ei kuitenkaan ole kauhean tunnettu. Sana lohikäärme, niin se on mielenkiintoinen. Se on luultavasti Mikael Agricolan kehittämä sana. Tästä ei ole 100% varmuutta. Mutta sitten on myös puhuttu siitä, että se saattaisi olla niinku louhikäärme. Siitä niinku muutos, että kun ne on elänyt louhilla, eli niinku vuoristojen tämmöisessä niinku luolissa ja muissa. Suomalaiset kansataidot kuitenkin tuntee kertomuksia erilaisista jättiläiskäärmeistä, liskoista ja madoista, josta jotkut on ollut tulisia ja jotkut monipäisiä ja tämmöisiä lentäviä olentoja, muun muassa kokko on yksi niistä. Näitä nimitään lohikäärmeeksi kuitenkin vain muutamassa tarinassa ja loitsussa, niin se yleensä on niillä oma nimi yleensä. Suomalainen mytologia ei todennäköisesti tuntenut alun perin sanaa lohikäärme kuin satunnaisesti tai vasta uudella ajalla. Lohikäärmeen suomenkielen nimi ei viitanne lohikalaan, vaan ilmeisesti pohjautuu muinaisruotsin sanan flowdraki, lentokäärme. Sanan alkuosa on lainattu ja loppuosa on sitten käännetty. Okei, se on sitten siinä oli vähän historiaa, nyt ehkä vähän tämmöistä kuivaa toi historia. Mennään nyt vähän niin kuin mielenkiintoisimpi aihe, otetaan vähän kuvia lohikäärmeistä. Tässä näkyy taustalla tommonen hieno kiinalainen versio, aasialainen versio. Tässä on ruukkumaalaus, mikä on ajat 470-480 ennen Kristusta, eli semmoinen 2500 vuotta vanha. Tämä kuvaa tilannetta, jossa Athena tarkkailee, kun lohikäärme syö Jasonin. Eli toi on mielenkiintoinen. Siinä näkyy vasemmalla toi lohikäärmen pää ja sit se on tuolla. Se syö ton. Ja sit tossa oikein näkyy muinainen kreikkalainen mosaikki Kauloniasta, Italiasta. Kuvassa on tuommoinen merilohikäärme. Niitä on myös semmoisia, mitkä on uidu vedessä. Kaikki ei ole välttämättä syöksynyt tulta. Niistä on paljon erilaisia versioita. Tässä on kiinalainen lohikäärmekaiverus. Se on semmoinen 9 lohikäärmeen seinä, mikä sijaitsee Behain puistossa Pekingissä. Ja sitten oikealla lohikäärmepatsas, tuommoinen, mikä on tuossa niinku katolla Longshan-temppelin päällä. Taipeissa, Taiwanissa. Ja tässäkin näkyy, tuossa on toinen piirros siivekkäästä tulta syöksevästä lohikäärmeestä ja se on vuodelta 1806. Ja sitten tuossa on Tukholman vanhassa kaupungissa sijaitseva patsas, jossa Pyhä Yrjö taistelee lohikäärmettä vastaan. Ja toi kertoo niistä ritariajoista, joilla oli kunnia päästä tappaa lohikäärmeitä. Tässäkin näkyy vasemmassa kuvassa joku vanhasta kirjasta, missä ritari tappaa sitten lohikäärmeen. Ja sitten tuossa oikealla on vähän niinku tuommoista jätellisemmän näköistä settiä, että siinä on kuvattu erilaisia muotoja sitten lohikäärmeestä, että on tuo niinku peruskäärmen muoto, sitten on käärme, millä on siivet, eli se on serpenttiini, sitten on tuommoinen vähän niinku koiramainen tai tuommoinen, millä on 4 jalkaa, enemmän semmoinen kiinteämpi, vähän isompi, millä on sitten taas siivet, mutta se ei ole enää niin käärmemainen. Sitten tuossa näkyy lohikäärme vanhassa kirjassa, ja siinä taustalla itse asiassa näkyy muutama muukin, jostain tarinasta toi on. Ja sitten oikein näkyy tommonen kiinalainen lohikäärmetaide, mikä on hyvin suurta kiinnostusia noin lohikäärmet. Sitten tässä näkyy roomalaiset tappamassa lohikäärmettä, joka näyttää itse asiassa aika paljon tuolta, onkohan se brontosaurus vai mikä saurus se on, tämmönen dinosaurus, niin jännästi näissä kertomuksissa niinku ristiriitaisesti ihmiset elää samaan aikaan kuin nämä dinosaurukset tai lohikäärmeet. Vaikka on sanottu, että ne on elänyt meitä ennen, niin se on jännä. Että onko mahdollisesti näissä, kun on poltettu vanhoja kirjoja silloin rovioilla, kun nämä tietty kirjallisuus kiellettiin, niin onko mahdollisesti sieltä kielletty joku historia, että me ollaan haluttu hävittää kokonaan nämä meidän tietoisuus lohikäärmeistä ja dinosauruksista. Se on hyvin mahdollista.
Ja tuossa näkyy lisää aasialaisesti tuo ikämätaide, tuommoinen seinästä tuommoinen hieno. Noit löytyy paljon Aasiasta, Kiinasta, Japanista ja niin edespäin. Tuossa on taas vasemmalla erilaisia lohikärmeen muotoja kirjattu. Tuo näyttää tosi tieteelliset taltet taas. Että on tuommoinen niinku, tommonen muoto, vähän niin kuin kärmemäinen, millä on jalat. Sitten on tuommoinen kärmemäinen, millä on siivet. Ja sitten on tuommoinen kärme, millä on siivet ja alat. Ja sitten on vähän enemmän taas tuommoinen lohikärmemäisempi. Ja tuossa keskellä on vähän tuommoinen samantyylinen. Se on jostain kirjoituksesta. Mä itse asiassa en saanut selvää, että mistä se on, mutta se on jostain vanhasta kirjasta. Ja sitten tuossa oikealla on kuva 1490-luvulta. Kun Pyhä Mikael tappaa lohikäärmeen, Saint Michael. Sitten vasemman tuossa näkyy tuommoinen lohikäärme, mikä syöksee tulta kiinalaisessa taideteoksessa. Toi on taas jotain tuommoista seinätaidetta tai muuta. Hienosti kaiverrettu tai miten noi tuotetaankaan. Sitten tuossa oikealla on tuommoinen lohikäärme, mahdollisesti arabialaisesta jossain muussa vanhassa kirjassa. Tuosta kielestä voisi päätellä, että mikä maa on kyseessä. Mä en nyt en tarkkaan tiedä. Se menee jonnekin tuonne noihin arabiakulttuurityylisiin juttuihin luultavasti. Lohikäärmeiden erilaiset muodot. Okei, eli kun lohikäärmeet, niin kuin noissakin näkyy noissa kuvissa, että niitä on vähän erilaisia. Ne voidaan itse asiassa jakaa kahteen eri pääluokkaan. On nämä kärmeiset lohikäärmeet, eli aasialaisen kulttuurin lohikäärmeet, jotka on niin kuin sanotaan serpenttiineiksi. Ne on sellaisia tosi käärmemäisiä, millä sit saattaa kuitenkin myös olla siivet ja ne lentää. Sitten on nämä dinosaurusmaiset lohikäärmeet, mitkä on niinku aika muistuttaa paljon dinosauruksia, niillä on jalat ja sitten niillä on kuitenkin myös liivet ja siivet ja ne syöksee tulta myös. Se on se niinku länsimainen lohikäärme sitten taas. Yleensä niissä kuvataan se tollasina ja sitten japanaisina on yleensä niinku tässäkin tausta näkyy enemmän tosi käärmemäisiä. Et ne eroavat selvästi noin. Tässä me nähdään tämmöinen käärmeinen lohikäärme niinku aasialaisessa kulttuurissa. Tosiaan tuommoinen käärmeinen ilmenemismuoto. Kehomuoto on niinku käärmeellä. Ja itämaisissa ja aasialaisissa kulttuureissa nämä on tosiaan yleensä viisaita ja kunnioitettuja olentoja. Ja ne kuvaa onnea ja tämmöistä, että niillä on niinku positiivinen merkitys. Sitten taas tässä nähdään tämmöinen länsimäinen lohikäärme. Tosiaan monijalkainen tämmöinen, ehkä kävelee 4 jalalla, joskus 6 jalalla. Kehomuoto vähän niinku koiralta dinosauruksella, sillä on tommoset isot silvet, siivet ja yleensä näissä länsimaisissa sit se kuvaa pahaa olentoa, että se tuhoaa paljon ihmisiä, tappaa ihmisiä, sitä vastaan taistellaan ja sen tappaminen tuo kunniaa. Voisiko lohikäärme olla todellinen? Eli käydään läpi vähän lohikäärmen fysiologiaa. Olisiko se fyysisesti mahdollinen olento? Meidän historian tuntemus erilaisista lisko- ja dinosauruslajeista antaa kuvan siitä, että on hyvin mahdollista, että on ollut olemassa liskomaisia olentoja, jotka on kävelleet maapallolla. Sekä osa niistä on ollut lentäviä ja nykyisten lintujemme esi-isiä mahdollisesti. Onko lohikäärme kuitenkaan fysiologisesti mahdollinen lentotaidolla ja onko mahdollista, että se olisi pystynyt syöksemään tulta? Miten se on voinut lentää, miten se on voinut syöstä tulta, onko se mahdollista käydä vähän läpi sitä? Nykyaikana on olemassa hyvin erikoisia eläimiä. Et meillä on kameleontti, mikä pystyy muuttumaan näkymättömäksi tai niinku kopioimaan sitä sen taustaa. Ja sitten meillä on sähköankerias. Se antaa 650 voltin sähköisku. Et sekin on hyvin mielenkiintoinen. Se pystyy tappamaan jopa ihmisenkin. Et niillä on tämmöisiä mielenkiintoisia taitoja. Sitten papukaija, se pystyy imitoimaan matkimaan ääniä ja puhetta. Tässä on vähän teoriaa siitä, että jos joku näistä lajeista olisi kuullut sukupuuttaa satoja vuosia sitten ja osa tiedosta kirjoituksista olisi hävinnyt aikoja saatossa, niin näin olisi niin helppo ehkä uskoa, että ehkä näin sitten myyttejä, sähköankereet ja kameleontit ja papukaija, koska ne on niin erikoisia ja jos niistä ei olisi sitten kuvia ja videoita, niin se olisi vain kirjoituksia ja kertomuksia, niin pitäisi mennä aika kauas, että pystyisi ensinnäkin löytämään niistä tietoja ja pitäisi sitten käydä läpi sitä vähän eri tavalla. Mutta se on kuitenkin fakta, että nämä oudot eläimet on todellisia ja elää meidän nykyaikana. Ja niin, vaikka niiden fysiologia on mielenkiintoinen ja erikoinen, niin niitä on olemassa. Kaikenlaisia ihmeellisiä olentoja löytyy. Medusa esimerkiksi elää ilman aivoja, sillä on pelkkä niin kuin hermosto. Se pystyy elämään ilman aivoja, se pystyy syömään ja lisääntymään kaikkea, niin se on mielenkiintoista. Tulen syöksinä. Miten lohikäärme sitten syöksi tulta? Tässä on teoria sitä, että ensinnäkin kaasun syntyminen elimistössä on kohtuullisen luonnollinen prosessi. Ihmisetkin kun piereskelee, niin ne tuottaa kaasua, jonka pystyy sytyttää palamaan, jotka on jopa tehnyt näin. Pierossa on laittanut sytkärin sen eteen, en suosittele
mutta sekin on toimiva juttu. Eli meidän pieruelimistössä se on kehittynyt kaasua, jonka saa palamaan. Ehkä lohikäärmeellä on joku biologisesti tärkeä tekijä, jonka avulla se pystyy varastoimaan tätä kaasua sitten ja sitten syöksyä sitä kaasua suun kautta. Ja sitten mahdollisesti lohikäärmeellä oli jonkinlaiset biologisesti kehittyneet kipilänluut, millä on sitten mahdollista saada kipinä aikaan. Ehkä se löi jotenkin hampaita yhteen tai sillä oli joku tietynlainen juttu siinä, millä se sai niin kuin aikaan kipinä. Se siis mahdollisesti syöksi elimistössään kertynyttä kaasua ja sitten sillä kipinä luulla sytytti sen sitten tulee. Ja tämä sitten loi reaktio, joka sai sitten se lohikäärmeen syöksemään tulta, jolla se sitten kärvesi sen uhrinsa. Toinen vaihtoehto on se, että lohikäärme on kehittänyt elimistössään kahta ainetta, jotka toistensa kanssa reagoidessaan syttyy palamaan. Et sillä on mahdollisesti kuolassa ollut jotain tietynlaista ainetta ja sitten mahassa on jotain tiettyä ainetta. Ja sitten kun se on syöksynyt mahasta sitä toista ainetta ja se on reagoinut sen kuolan kanssa, missä on ollut jotain tiettyä kemikaalia, niin sitten ne on yhdessä aiheuttanut sen prosessin, että ne on syttynyt palamaan se neste. Et sekin on mahdollista. Olisiko mahdollista, että lohikäärme olisi pystynyt lentämään? Miten se olisi pystynyt lentämään? No, eläinmaailmasta dinosauruksista löytyy paljon esimerkkejä, no meillä on linnut. Linnut ja periaatteessa lintu isommassa koossakin pystyisi lentämään. Ja linnuthan on itse asiassa dinosaurusten jälkeläisiä. Ja myös oli lentoliskoja myös aikoinaan. Ja lohikäärme on mahdollisesti ollut lintuja ja niitä lentoliskojen tapaa, niin kuin ontot luut, jotka tarkoittaa sitä, että ei ole kauhean iso paino niissä siivissä ja ne on vähän enemmän taipusat. Että ne on pystynyt sitten lentämään. Et se on lähinnä kiinni sitä, kuin isot siivet niillä on ollut ja kuin nopeasti ne räpöttelee ja niin edespäin. Ja itse asiassa nyt kun on tutkittu näitä pieniä hyönteisiä, muun muassa mehiläisiä, niin se ei ole enemmän niinkään siitä räpyttelyn nopeudestakin, vaan myös sitä vibraatiosta, että ne värisee tietyllä tavalla ne siivet myös. Ei pelkästään, että ne räpyttelee niitä siipiä, vaan myös ne siivet itsessään niin kuin värisee, niin ne auttaa siinä lennossa sitten. Mutta en tiedä, olisiko lohikäärme ollut tämmöistä värinäteknologiaa sitten, että ehkä ne olisi enemmän verrattavissa lokkeihin, että niillä on vaan sitten niin isot ne siivet, että pystyy lentämään verrattuna siihen ruumiin painoon. Niillä on myös ollut totta kai voimakkaat lihakset, jotka on mahdollistanut sen lentämisen. Tuossa on taiteilija esimerkki lohikäärmeen lihaksistosta, miltä se näyttää. Joo, ja sitten nykyaikaan me tunnetaan myös lentäviä käärmeitä. Eikö kuulosta hassulta? Miten käärmeet pystyy lentämään? Tästä tulee klippi tosiaan lentävistä käärmeistä, miten käärmeet lentää. You must have heard of flying snakes, or may have seen it on National Geographic Channel. But people in India were surprised when they saw a snake flying in the sky in Morbi district of western Indian state of Gujarat. The flying snake was sighted by a number of people in the district and some youths captured the images on their mobile cameras. The images have since then gone viral on social networking sites. Lohikäärmeet nykykulttuurissa. Lohikäärmeet on tunnettu myös nykykulttuurin tarustossa, että ne näyttelee iso rooli muun muassa Skyrim pelissä. Se rakentuu lähes täysin kokonaan niiden lohikäärmeiden ympärille, ne on siinä aika isossa osassa. Samoin tässä Game of Thrones-sarjassa, niin lohikäärmeet on suuressa osassa siinä. Tuossa on kuva tuosta Daenerys-hahmosta siinä sarjassa ja silloin vastasyntynyt lohikäärme tuossa olkapäällä, mikä on just kuoriutunut siitä munasta. Et lohikäärmet on jäänyt elää sitä omaa aikansa pahiksina ja apulentoina peleissä ja taiteessa ja kirjallisuudessa. Et niiden tarina ei tunnu vieläkään olevan lopussa, vaan vieläkin se niin kuin myytti tarina elää. Nyt mennään sitten vähän diipemmälle levelelle, käydään läpi vähän asiaa. Ihan pintaraapaisuun reptilianeista ja muista liskoroduista. Näistä löytyy paljon muun muassa David Icke ja monet kanavoitsijat ja monet ihmiset, jotka kertoo jopa, että on tavannut näitä liskomaisia olentoja ja mitkä on evoluutiossa selvästi näistä lohikäärmeitä edellä, että ne on tosi älykkäitä ja ne kävelee kahdella jalalla muuta, niin niistä on paljon tietoa
nyt tämä salattu historia ja tietous vähän syvenee ehkä läpi vähän tätä. Lohikäärme ei ole ollut ainut liskorotu, joka on selvinnyt meteoriitin aiheuttamasta tuhosta. Et se on mahdollisesti selvinnyt siitä, koska siitä on kirjoituksia paljon niin kuin sen jälkeen, kun se meteoriitti iskeytyi ja tuli se iso tuho silloin aikoinaan. Mutta on kuitenkin myöhemmin mahdollisesti tapettu sukupuuttoa, mutta noiden aikojen jälkeen niitä on jäänyt esimerkiksi vielä henkiin. Tai on jäänyt henkiin muun muassa käärmeitä, krokotileja ja varaneja, mitkä on jäänyt sitten noiden meteoriittiiskujen muiden jälkeen. Mutta tarinat kertoo myös maan alla sekä toisilla planeetoilla asuvista reptiliaaneista, joita kutsutaan myös drakoiksi. Nämä drakoalienit, ne on aika mielenkiintoisia. Näistä on todella paljon kertomuksia ja juttuja. Ja se on kuitenkin aika harvinainen ilmiö, aika harvinainen olento, että sanotaan silleen, että Suomessakin aika harva ihminen on livenä esimerkiksi nähnyt norsun tai jonkun harvinaisen eläimen, mitkä ei elä Suomessa. Niin maapallolla ehkä nämä, jotka asuu maan alla, niin ehkä ne on hyvin harvinaisia, että mua muutamat ihmiset on nähnyt niitä. Ja sitten on vaikea sit todistaa sitä kohtaamista välttämättä, koska puhutaan semmoisesta rodusta, mitä me ei oikeasti kunnolla tunneta. Mistä kuitenkin on todella paljon informaatiota ja kertomuksia. Mutta nämä drakoolinen reptiliaanit on oikeasti aika monimuotoinen avaruusolentorotu. Jos puhutaan ihmisrodusta, meillä on myös itämaiset ja länsimaislainen kulttuuri. Meillä on mustia, meillä on keltaisia, meillä on niinku kiinalaiset kaikki. Tiedätkö, meillä on niinku erivärisiä erilaisia ihmisiä, ihmisrotuja, niin samalla tavalla myös näitä älykkäitä reptiliaanien rotuja on erilaisia. Näiden kerrotaan tuolla lohikärmen tähdistöstä, eli tämä Rakoko Constellation. Aika osuva nimi muuten myös sille, että ehkä tästä on jotain tietoa jo ollut näistä kauan sitten, koska meillä on nimetty tämmöinen lohikärmen tähdistö. Se on tuommoinen iso pohjoistavan tähdistö, joka on pienen karhun ympärillä. Pieni karhu on osa semmoinen, se on näitä tähtimerkkisysteemeitä. Monimuotoinen rakoihin kuuluva suvusto saattaa osittain tulla myös Alpha Centaurin tähdistöstä. Sieltä on kerrottu tulevan myös harmaiden eli Grays. Nämä on ehkä tunnetuin avaruusolentorotu. Niiden kerrotaan olevan läheistä sukukeskenään. Tuossa näkyy hahmotelma noista reptiliaaneista, miltä ne on mahdollisesti näyttänyt. Ja sitten tuossa oikein näkyy tuommoinen harmaa klassinen olento, mikä on tuommoinen aika pieni, ehkä joku 120 senttimetriä pitkä. Sillä on iso pää ja muuta. Nämä on niitä, mitkä yleensä on monien ihmisten kanssa ollut tekemisissä näissä kertomuksissa, mitä ihmiset on kertoneet. Näissä jossain kertomuksissa tosiaan reptiläinen kertoo asuva maalla ja kerrotaan, että ne joskus sieppaa pikkulapsia. Niiden kerrotaan syövä ihmislihaa ja hurimisteoriassa sekä tarinoissa niiden kerrotaan olevan jopa yhteydessä USA:n johtavin tahoihin ja hallitseva maailmaa. Näiden drakoreptiläinen kerrotaan olevan henkisessä evoluutiossa ihmisrotoa paljon edellä. Lihansyönnistä riippumatta. Et ne on lihansyöjiä vähän niin kuin ihmisetkin, että me syödään jotain lampaita tai sikoja ja muita, jos sen kulttuurissa syödään jopa koiria. Niin ehkä me ei ollakaan siellä ravintoketjun huipulla, vaan ehkä jotkut syö meitä. Vaikka puhutaankin harvinaisesta ilmiöstä, mutta se on myös mahdollista. Näiden kerrotaan viestivä muun muassa telepaattisesti ja pystyvä materiaalisesti näyttäytymään haluamassaan muodossa. Tai mentaalisesti näyttäytymään halumassa muodossa. Eli ne on niinku telepatiassa niin edellä, että ne pystyy lähettää semmoisen mentaalisen ajatuksen sulle, että sä näet semmoisen vaikka ihmisenä, vaikka ne onkin sitten se oikea olemus onkin erilainen. Ja ehkä se joskus on sitten, jos ne haluaa täällä olla, niin ehkä se on itse omaksi suojaksi, että ne näyttää sitten kohteelle sitten ihmiseltä. Reptiilikohtamista kuvataan monesti hyvin pelottavina. Edessä se seisoo yli 2-metrinen voimakas kehon olento, jolle kunnitus on kaikki kaikessa. Sun pitää kumartaa sen edessä ja elehtiä siten, että sä voit näyttää, että sä oot uhkaksi sille. Että ne on ehkä vähän sillä aika niin kuin jalat maassa, koska ne on vähän semmosia soturirotuja. Jos se ei toimi tietyllä tavalla, niin se voi tappaa sut hetkessä. Mut monet reptiläinen kohdanneet kertoo, että parasta on vaan juosta niin kovaa pois, kun vaan jaloistaan pystyy. Et mahdollisimman nopeasti juoksee vaan menee. Eikä jää tarkkaillista tilannetta. Jos näkee kaukaa tuommoisen, niin kannattaa saman tien poistua alueen. Okei, sitten teoria tästä liskoevoluutiosta. Mä vähän tässä puhuinkin tästä aiheesta.
Että tosiaan voi olla mahdollista, että meteoriitti-isku on pakottanut sen aikaiset dinosaurukset ja lohikäärmeet kehittymään seuraava vaiheeseen. Tämä on saattanut kestää sitten tuhansia vuosia, mutta lopulta on noussut kahdelle jalalle myöhemmin sitten saavuttanut seuraava älykkyyden asteen. Eli ehkä ne on saavuttanut meidän nykyälykkyyden jo kauan aikoja sitten meitä, ennen meitä, koska ne on ollut meitä ennen elossa jo täällä. Niillä on ollut enemmän aikaa kehittyä. On mahdollista, että ihminen ei olekaan ensimmäinen rotu, joka on lentänyt avaruuteen. Mehän lähetettiin itse asiassa avaruuteen ekaksi koiria ja apinoita ennen kuin lähetettiin ihmistä. Eli siinäkään ihminen ei ole eka, mutta ne oli meidän niin kuin testiolentoja siinä. Kuitenkin nämä reptilianit on kehittynyt ja mahdollisesti nämä reptilianit on kehittynyt ja lentänyt pois maapallolta toisille planeetoille. Tai ehkä sieltä Drakon tähdistystä ja muualta on tullut sit porukkaa tänne auttaa niitä liskojen kehityksessä. Ja tämä kaikki on tapahtunut sitten kauan sitten. Ehkä silloin, kun ihminen on silloin just päässyt pois luolista. Tai ehkä sen jälkeen, mutta kuitenkin ehkä ihminen on vasta seuraava rotu, joka on pystynyt aloittamaan avaruusmatkailu. Me ollaan vielä vasta niin kuin ihan lapsen kengissä tässä, me ollaan pystynyt lentää kuuhun ja lähetään satelliitteja Marsiin ja tälleen. Että me ei olla läheskään niin edellä, mitä näiden kerrotaan, jos ne pystyy tulla toisista tähtijärjestelmistä tänne, niin tarkoittaa sitä, että ne on meitä todella paljon edellä. Ja sitten tähän loppuu vielä kiinalaisesta horoskoopista vähän, koska kiinalaisessa horoskoopissa on 12 eläinlajia: rotta, härkä, tiikeri, jänis, lohikäärme, käärme, hevonen, lammas, apina, kukko, koira ja sika. Eli mielenkiintoisesti siinä on ihan normaaleja eläimiä, mutta siinä on myös lohikäärme. Eli se vaikuttaa siltä, että siinä olisi niinku, miksi laittaisi jonkun taruolennon tuohon joukkoon, niin kuin normaalien tämän joukkoon. Ehkä se on mahdollista, että se on laitettu vaan sinne sen takia, mutta että se on vaan laitettu. Mutta se on mielenkiintoista, siinä on kuitenkin laitettu se lohikäärme. Että ehkä tämä ei ole sattuma. Ehkä lohikäärme todellakin on joskus elänyt keskuudessamme samalla tapaa kuin esimerkiksi apina tai kukko. Että ehkä sillä on joku tarkoitus, että se on siinä. Ja sä voit tästä tarkistaa, että onko se kenties syntynyt lohikäärmevuotena, että onko sun kiinalainen horoskooppi lohikäärme. Tuossa näkyy nuo vuodet. Eli jos sä oot syntynyt vuonna 28, 40, 52, 64, 76, 88, 2000 tai 2012, niin silloin sä oot syntynyt lohikäärmevuotena. Seuraava lohikäärmevuosi alkaa 10.2.2024, sitten se loppuu 28.1.2025. Se on sitten tos näkee, että jos olet syntynyt lohikäärmevuotena, olet lohikäärmehoroskoopissa, niin laita video alle kommentti ihmeessä. Kiitos kun katsoitte video, ja lisätietoa löytyy paranormalblogi.net, siellä on lohikäärmestä yksi artikkeli, kannattaa käydä tsiikaa. Ja nyt tähän loppuun mä haluan kertoa vielä, että te voitte tosiaan tukea meidän toimintaa lahjoittamalla. Kaikki rahat käytetään videoiden kehittämiseen. Teehän itse asiassa mä oon tässä juonut teetä, kun mä luennoin tätä juttua tänne putkeen, niin teehän ja yleisesti tälle sadatun tiedon julkituomiseen. Tosiaan, jos sä lahjoitat 5 euroa tai enemmän, niin sä pääset käsiksi salaiseen viriyhteisöön, mikä meillä on Facebookissa. Sinne kaikki, mitkä on enemmän näistä tosissaan ja enemmän haluaa olla tässä jutussa mukana, niin pääsee sinne salaiseen viriyhteisöön. Sitä ei löydy mistään Facebookista haulla eikä mukaan millään tavalla, että se ainoastaan niille jäsenille, mitkä sen lisätään, niin se näkyy. Siellä voi sitten käydä yhteistä keskustelua asioista, voi jakaa videoita ja tälleen. Tämän lisäksi sä pääset käsisalattuun bonusmateriaaliin virien salaisten nettisivun kautta. Eli lahjoitat 5 euroa tai enemmän, niin sä pääset osaksi meidän viriyhteisöön. Viri on latinaa ja tarkoittaa ihmistä. Ja mä oon tehnyt tosi tämmöisen hienon nettisivun teitä varten. Mä en nyt voi kauheasti näyttää, koska se on aika top secret. Mutta siellä on tosiaan oma nettisivu. Oma nettisivu teille, missä on sitten salaista bonusmateriaalia. Siellä on erilaisia kuvia. Ja sinne tulee muun muassa siinä on sen ekan videoloidin lisämateriaali on siinä, muutama video siellä. Ja sitten toi Marsin salaisuus, niin se tulee tonne nytten ihan ekana. Ja tosiaan mulla on nyt tää oma kanava tälle, Uuden ajan media. Niin siellä on sitten näitä videoita enemmän. Kiitos tosiaan, että katsoitte videon. Oli tosi mukava, ja jos tulee ajatuksia, mietteitä, kysymyksiä, niin saa vapaasti kommentoida tuonne videolle. Tälleen. Kiitos, että olitte mukana ja näkylään. Ja muistakaa tykätä videosta, jos tykkäsitte. Jos ette tykännyt, niin voitte painaa alapeukkua.
Ja tota, kanava kannattaa tilata, jos haluaa enemmän näitä matskuja. Ja sit se kelloikoni on nykyään se juttu, millä pysyy parhaiten perillä niin kuin tärkeistä asioista. Jos on tilannut monikanavia, niin ne hukkuu ja niitä ilmoituksia ei aina tuu, niin kannattaa olla se kellojuttu, niin sit siitä näkee paremmin. Nykyään se toimii YouTubessa silleen. Ja tsekatkaa mun Instagrami. Instagramissa on VespaFin. Tällä nimellä löytyy, täällä on mun kaikki avaruusolento taidetta, henkiolentoja ja kaikki. Mä teen tämmösiä tota, mulla on semmonen spesiaalitekniikka, millä mä teen näitä. Tavallaan löydän kuvista, mä voin ottaa jostain puusta vaikka kuvan ja sitten siitä sitten löytyy jotain. Tässä on nyt tämmönen reptiliaani, mistä tuli aika hieno mun mielestä, se on tämmönen kristallipallojutska nyt samalla. Ja tota, tälleen, niin täältä löytyy näitä. Ja varsinkin jos haluatte itselleen, haluatte löytää juuri sinun oman henkioppaasi tai juuri sinun oman avaruusvahtisi tai miksi näitä haluaa kutsua, niin tota, se onnistuu, tota, mä pystyn löytää sulle, pystyn toteuttaa sulle tämmöisen kuvan, että sä saat sitten ihan oman kuvan siitä sun tota, henkioppaasta. Ja täällä tosiaan videon alla on linkit sit näihin tänne Instagramiin, missä on lisää esimerkkejä näistä. Täällä on kaikenlaista hienoa avaruudellista, mystistä, jännää, ehkä vähän pelottavaakin jotkut jutut. Tämmösiä kaikki. Mä tykkään tehdä näitä tänne, niin tosiaan videolla on sit linkit niihin. Siellä on tota, ohjeet sitä, mitä pystyy tilaa sitten tommosen oman henkiopaskuvan tai avaruuslentokuvan, jos semmonen kiinnostaa. Ja tota, mä järjestän välillä myös kilpailuja, että mä teen noita välillä ilmaiseksi, että kannattaa seurailla mua Facebookissa myös sitten tota, tai yleensäkin YouTubessa. Ja tota, tälle ei mitään, hei, kiitos kun katsoitte videon. Palaillaan.